Ciao! Mukava nähdä taas. Tänään puhutaan sestä ja geestä. C ja G-kirjaimet. Kuinka ne annetaan italian kielessä? No, riippuu mikä vokaali on niiden jälkeen. Puhutaan ensin C:stä. Jos C:n jälkeen on A, O, U, annetaan näin. Ka, ko, ku. Esimerkiksi casa, casa, colore, colore, cuore, cuore. Jos sen jälkeen on E tai I, annetaan näin. Ce, ci. Esimerkiksi cento, cento, cipolla, cipolla. Jos sen jälkeen on H, pitää muistaa, että italian kielessä H:n jälkeen, eli CH:n jälkeen, voi olla vain E tai I. Ja annetaan näin. Ke tai ki. Esimerkiksi maskera, maskera, chiave, chiave. Nyt puhutaan G:stä. Jos G:n jälkeen on A, O, U, annetaan näin. Ga, go, gu. Esimerkiksi gatto, gatto, gondola, gondola, guanto, guanto. Jos G:n jälkeen on E tai I, annetaan näin. Ge tai G. Esimerkiksi gelato, gelato, gioco, gioco. Jos G:n jälkeen on H, toimii samalla tavalla kuin C. Eli H:n jälkeen voi olla vain E tai I. Ja annetaan näin. G tai G. Esimerkiksi spaghetti, spaghetti, ghiaccio, ghiaccio. Siinä oli kaikki tälle päivälle. Nähdään pian seuraavalla videolla. Ciao!